Niin, kello alkaa olla sen verran ja mä en usko, että tämä enempää hirveästi tänne on tulossa, niin voitaisiin oikeastaan vaikka sitten ruveta aloittelemaan. Eli paneeliaihehan on taidekuja. Keskustellaan vähän siitä, mikä se taidekuja on ja mikä sen tilanne on nykyään Suomessa ja mistä ehkä ollaan tultu tähän päivään. Ja ihan ensimmäisenä esitellään, että ketä me täällä eessä ollaan. Mä olen Päivi Niinikangas, käytän netissä enimmäkseen nimimerkkiä Ered ja olen freelancer-kuvittaja. Taidekujilla on istunut Helsingin hikistä Paasitorni animekonista alkaen oikeastaan melkein joka vuosi vähintään yhdessä tai kahdessa konissa. Että sen verran on tullut tutuksi. Joo, ja mä oon Hanna Pirita Lehkonen. Netissä tunnetaan nimellä Hanna Pirita ilman sitä sukunimeä. Oli monipuolinen mielikuvitukseni tätä keksiessä. Ja me ollaan käyty mun ryhmän Team Pärvelön kanssa taidekujilla 2009 vuoden alusta lähtien. Ja se, niin 2010 vuonna me kuljettiin joka ikisessä konissa, mitä oli. Myös Sarisfestareilla, mitä silloin oli. Että sillä lailla siitä on tullut kokemusta lyhyessä ajassa paljon. Moi, mä oon Taina Koskinen. Netissä tunnetaan Myrn Taina paremmin. Mä oon ensimmäinen taidekuja oli Animekoni 2008 ja siitä lähtien joka kesä aina parissa ollut. Joo, eli mun nimimerkki on Truhdel ja mä oon 16-vuotiaasta saakka. En nyt muista kaikkia koneja, on niitä jonkin verran takana. Enkä muista mikä oli ensimmäinen, mutta oon vetänyt parina vuonna taidekujaa, että sen verran kokemusta sielläkin. Alalla, puolella. Niin, eli Desukonin taidekuja vastaava oli siis kyseessä. No, mikä se taidekuja sitten on? Tässä nyt ei varmaan kauheasti tarvitse keskustella. Eli toisin sanottuna taidekuja on paikka, mihin voi tulla taiteilijat myymään omia tuotoksiaan. Ja siinäpä se oikeastaan on. Onko jollakin lisättävää aiheeseen? Ja kovastihan sitä niin kuin yritetään sanoa, että se on myös taiteen esittelypaikka, mutta en mä vielä koskaan oikein nähnyt ketään, joka oikeastaan pelkästään vaan esittelisi niitä töitään. Että oikeastaan kaikki, mitä pöydässä on, on aina myynnissä, vaikka sitä voisi käyttää myös esittelyyn ja siihen yritetään konien järjestäjien suunnalta selkeästi kannustaa, että se olisi myös, se ei ole bisnespaikka, vaan se on taiteen esittelypaikka. Mutta onhan se niin pientä bisnestä, että samahan se on kuin esittelyä olisi. Ja kuka sinne kujalle voi sitten tulla myymään? No oikeastaan ihan kukaan vaan, että jos vaan kynä pysyy kädessä ja jotain saat aikaiseksi tai ei tarvitse osata piirtää, että kyllähän siellä on kaikenlaisia korujen tekijöitä ja muutakin nähty kyllä, pehmoleluja esimerkiksi. Niin jos pystyt tekemään jotain taiteellista tai vähemmän taiteellista tuotantoa, niin sinne vaan, jos rahkeet riittää, niin ei kun mukaan vaan. Onko? Ja lähinnä se on tietenkin, että se on harrastelijapohjasta, että aina välillä saattaa tulla kysymyksiä, että haluaa joku pienyrittäjä tai vastaava taidekujalle, mutta se on sitten, että ne yleensä ohjataan jo sitten myyntipöytäsaliin tai vastaavaa. Meillä on itsellä ollut tuossa Team Pärvelön kanssa sellaista vähän puhetta joskus siitä, että jos me laajennettaisiin meidän toimintaa sillä lailla, että meistä tulisi joku, jopa jotain pienyrittäjiä, mutta me ei olla koskaan sitä tehty sitä varten, että sitten meiltä menisi pois tämä harrastusmahdollisuus, että me voidaan pitää tämä asia pelkästään harrastuksena ja saadaan rauhassa käydä taidekujailemassa, koska se on tosi mukavaa. Ja me ei haluta sitten sellaista painetta, että pakko tuottaa. Joo, ja tuostahan on ollut kysymyksiä viime aikoina hirveästi, että mikä se on se raja, sitten, että missä menee se pienyrittäjyys tai että millainen pienyrittäjä voisi tulla vielä taidekujalle, että mikä ohjataan sitten jo myyntisaliin. Että sekin on vähän kaksipiippunen vielä, että sitä ei ole kovin keskusteltu läpi, että mikä se on se raja. Nyt Rakonissa mun mielestä ainakin oli vedetty ihan linja, että ei saa tulla. Jos on, oliko se elinkeinoa harjoittava yrittäjä, niin sitten myyntisalin puolelle. No mitä voi myydä taidekujalla? No kuten tuli ilmi tuosta, niin oikeastaan mitä tahansa, mitä olet itse tehnyt. Ei saa myydä toisten tekeleitä, jos ei niihin sitten pyydä lupaa. Eikä silleen, että ostat kaupasta litran maitoa ja yrität myydä sitä taidekujalla, se ei käy. Onko lisättävää? No sitä voisi sanoa tähän, että mitä voi myydä, että niin kuin mitä olisi kivaa, jos myytäisiin enemmän. Silleen, että nyt taidekujilla tällä hetkellä on tosi paljon niin kuin printtejä, kirjanmerkkejä,
tämmöisiä pinssejä. Tommosia. Musta on aina hirveän ihanaa nähdä sellaisia asioita, että sinne taidekujalle on tultu myymään jotain uutta. Nyt tällä kertaa yli tuolla yläkerran taidekujassa noita myynnissä niin kuin ihan maalauksia. Aika halvalla ne oli kyllä minusta maalauksiksi. Minä ottaisin enemmän rahaa maalauksista. Mutta joka tapauksessa niin kuin tosi hauskaa, että oli tollaisia niin kuin ihan kunnollisia maalauksia myynnissä taidekujalla. Et se on ihanaa, että se laajenee se koko ajan, että mitä kaikkea siellä voi myydä. Ja joskus ensimmäisinä aikoina ei siellä koruja kauheasti nähty. Joo, nykyään koruja on, mutta nykyään on alkanut ilmeisesti nukkeja ja figuurejakin pikkuhiljaa, että kasvaa kasalainen. Joo. Mikä on se sisällä että eli kyse oli siis fanartista, jos kaikki ei kuulu, ja että mikä on se raja, että minkä verran voi myyä. No, itse sanoisin, että jos ne on sun itse tekemiä, niin sitä näkyy selvästi, että se on niin kuin oma tyyli. Eikä silleen, että sä oot ottanut Naruto-animesta screencappeja. Tulee hirveän rumia kuvia muuten, koska ottaa huomioon, minkälaista laatua siinä on. Mutta se niin kuin on silleen, että pitää olla se, että se näkee, että se on sun tekemä, eikä suora kopio. Niin, ei siinä varsinaista rajaa ole, mutta se on, että se täytyy olla oma sitten, oma tekemän jälkeen. Ja hyvin paljonhan tuolla näkee, että pöytä on täynnä pelkästään fanarttia. Ja osa tykkää tehdä vaan fanarttia. Ei siinä sinänsä mitään pahaa ole, kunhan se on, että se on se oma työnjälki. Se ei joo, ei originaalia, että tota, kopioita ei. Et tietenkin onhan hyvin paljon, no Japanissahan se on, että ne mahdollisimman pitkälle samannäköistä tekee kuin ne virallisetkin. Että sit onhan se, että ne on originaalitöitä muuten, mutta niistä menee vähän se henki ja elämä siinä mielessä jotenkin. Ei no, jos haluaa tulla taidekujalle myyntiin, niin myymään jotain töitänsä, niin mitä sitten kannattaa ottaa siinä huomioon? No painatus. Jos myy printtejä, niin painatus on ihan hyvä hoitaa semmoisessa paikassa, mikä oikeasti tietää, mitä ne tekee. Että ei esimerkiksi vaikka kirjaston kopiokoneella tulosta printtejänsä, tai ei esimerkiksi jossakin valokuvaa, mikä näitä on, näitä postimyyntivalokuvapalveluita, niin ei välttämättä tule kauhean hyvää laatua. Että kirjapainot on aika hyviä, tai sitten itse teen niin härskisti, koska mulla on suhteellisen hyvä tasoinen tulostin, että mä vaan tulostelen ne kotona sitten. Joo, ja siis hyvätasoisella tulostimella tekee paljon, että ostaa todella hyvätasoista paperia. Niin kuin sillä saa yhtä hyvää jälkeä kuin jossain painofirmoissa. Että me justiin tilattiin tuossa sellaista printtiä, ja mä sain ne postissa, ja olin silleen, että jahas, eihän tässä saa edes niinku tekstistä selvää tässä sarjakuvassa. Tämä on ihan törkeää. Ja me saadaan parempaa tehtyä sillä, että me pistetään koneeseen itse tarpeeksi hyvä paperi. Tosin se oli niin kummallisen muotoinen, että ei sellaista voi tulostaa itse. No sitten me tilattiin ne uudestaan vähän paremmalla paperilla, mutta niin kuin meille väitettiin, että ne oli samaa paperia kuin viimeksikin. Törkeetä. Ja sitten kans se, että on mahdollisuus itse käydä siellä painossa. Se on kans yksi, koska joskus tulee tosiaan virhepainotuksia tai paino tekee vähän omiaan. Et itse Desukoniin tänä vuonna tein printtejä, postikortteja ja sitten käytinpä Kokkolaa, koska olen todennut sen aikaisemmin hyväksi, mutta tänä vuonna sieltä tuli paskaa. Se oli aivan liian tumma se printti alkuperäiseen verrattuna ja kun en päässyt itse tarkistamaan, niin se meni vähän silleen, että en käytä tulevaisuudessa samaa paikkaa ainakaan ilman, että itse olen paikalla. Että se kannattaa sitten mieluiten itse käydä ainakin kerran siellä. Sitten jos painojen kanssa asioi, niin kannattaa myös pyytää parilta eri painoilta noita tarjouksia, että ne voi ne hinnat vaihdella aika paljonkin sen mukaan, että mitä papereita ja minkä kokoinen paino on. Että itsellä on parhaimmillaan Sariksen kanssa ollut joku 60 tarjouksissa eroa, niin se opiskelijalle tuntuu se hinta aika paljon. Ja itse sanoisin vielä sen, että jos painotatte varsinkin sarjakuvaa, printeissä ei välttämättä ole niin nuukaa, niin ottakaa aina vedos. Siitä työstä. Elkää pistäkö suoraan painoa, ettei käy niin kuin minulle, että ensimmäinen vedos, minkä mä painosta sain, niin oli niin täynnä kaikkea minulta itseltäni, siis siihen sarjakuvan originaaleen jääneitä niin kuin korjauslakan jälkiä ja kaikkea muuta tällaista pientä kivaa, mitä ei ollut tietokoneen näytöltä pystynyt itse huomaamaan. Mutta sitten taas siinä painossa, niin ne oli tullut sinne kaikki, ja se oli semmoinen, että paniikissa viimeisenä iltana sitten, kun piti saada
työpainoon, niin yritin korjailla niitä 90 sivua sitä sarjakuvaa. Se ei ollut kauhean hauskaa. Onko vielä tästä? Sitten. Hinnoittelu. Eli minkälaista hintaa kannattaa pyytää? Itse olen yrittänyt vähän sillä mielellä, että katsoo, että mitä myy, millä hinnalla muut myy koneissa. Ja sitten sen mukaan miettii, että no millä hinnalla mä itse haluan näitä myyä. Mutta hinnoittelu on hirveän vaikeaa. Sitä on oikeasti ihan todella hankalaa tehdä. Kun varsinkin kun itse ajattelee silleen, että no, eihän tällaista paskaa nyt kukaan osta. Niin sitten, että mitä siitä kehtaa pyytää. Meillä oli sillä lailla, että me oltiin ensimmäisiä kertoja konissa myymässä, niin meillä oli silloin tiimipervelyssä vasta 3 jäsentä. Ja minä ja Raakel näistä jäsenistä oltiin sillä, että no ei näistä nyt kauhean paljon kehtaa pyytää tämmöisistä. En mä nyt oikein tiedä, että pistää joku aika alhainen hinta. Mutta Laura, joka meistä on opiskellut graafista suunnittelua, hän oli sillä, että ei, me emme pistä liian pientä hintaa, vaan me pistetään, katsotaan muiden hinnat ja me laitetaan korkea hinta, joka on jollain muullakin. Ja niin me tehtiin. Ja nyt tällä hetkellä mä oon hyvin iloinen siitä, että me ei koskaan niin kuin myyty silleen liian halvalla, koska sillä, että rupeaa alentamaan hintoja sen takia, että muilla on alempi hinta, niin saadaan aikaan vaan se, että vähitellen kaikki alentaa hinnat ihan pohjalukemiin, ja ne taiteilijat ei saa siitä työstään yhtään mitään. Ja ne jää niin kuin vaan melkein, tuskin saa edes materiaalikustannuksia. Olen nähnyt joskus originaalitöitä myytävän vesivärijuttuja esimerkiksi niin kuin jollain ihan eurolla, ja mä vaan katsoin, että tämä paperi yksin maksaa enemmän kuin se euro, kun tämä on tällainen laadukas paperi. Että pyrin sellaisia ostaessani maksamaan aina ylimääräistä liikaa ihan vaan siksi, että se on väärin myydä niin halvalla. Omaa työtään kannattaa arvostaa kuitenkin, että kannattaa kiertää se kujaa läpi ja katsoa vähän, että minkä hintasta siellä ja minkä verran maksas itse, että mulla on aina omat hinnoittelut vähän perstuntumalla ja sitten tietty konien välillä saattaa vaihdella, että saattaa tuntua, että osa on myynyt liian halvalla, osa on myynyt sitten vähän liian kalliilla ja sitten jonkin verran aina elää hinnat tilanteen mukaan. Joo, ja se on aina hankalaa, se hinnoittelun lähteminen on aina hankalaa, koska on ihmisiä, jotka on ihan ekaa kertaa ja he tosiaan laittaa yleensä mahdottoman halvalla sitä sitten menemään sitä omaa taidettaan, mikä ei kyllä yleensä ole kovin hyvä sitten, koska se laskee koko muunkin taidekujan hinnoittelua siinä samalla. Itse olen tänä vuonna sellainen, niin kuin, saan varmaan selkeäni muita, mutta mä haluan kaikki mun työt pois, niin joten ne on sellainen alehinnoilla, mutta saa tulla sitten irhaamaan. Mutta mulla onkin 2-3 vuotta vanhoja printtejä. Niin, kyllä se kannattaa se hinta katsoa tarkkaan, ja ei millään parilla eurolla, varsinkin niitä origineeleja. Et se on hankalaa, konikävijö on aina valittamassa, että on liian kallista, oli se hinta mikä tahansa, että aina pitäisi olla halvemmalla, että koskaan ei ole mukaan rahaa konissa. Sitä kuulee kyllä aina, joka kerta. Ja sit toinen on se, että kyllä sieltä aina löytyy se, joka kun oikeasti haluaa sen työn, niin on valmis maksamaan enemmänkin kuin mitä sä oot siihen laittanut. Ettei kannata tosiaan aliarvioida itseään ja laittaa liian pienellä. Mä sanoisin vielä noista printeistä versus originaaleista, että originaali on se, sitä on vaan tasan se yksi kappale. Printeissä sit sitä niinku työtä voi, työn kustannuksia voi jakaa useammalle kappaleelle, että sen takia printit on sit halvempia. Piti vielä lisätä siitä, että jos te ette arvosta teidän omaa työtä, niin kuka sitä sitten arvostaa, tai minkä takia niiden pitäisi arvostaa teidän työtä, jos te itse ette näe sitä mitenkään arvokkaana. Totta kai se on itsellekin vaikeaa. Mä ehkä vähän olen tekopyhä tässä asiassa, mutta muistakaa aina, että jos te ette arvosta teidän työtä, niin ei kenenkään muunkaan tarvii. Se on sitä ihan paskaa, se on ihan sama, että mitä sitä pyytää. Yksin vai yhdessä? Yhdessä on aina mukavampaa. Mä itse olen yleensä yksin, koska mulla on hirveästi tavaraa ja mä raahan ne kaikki aina mukaan. Ja sitten mä haluan levittäytyä silleen, että mun ei tarvitse miettiä, että meneekö nämä nyt kaverin printtien päälle. Mä oon yksin, mutta siinä on se huono puoli, että sitten mä joudun värväämään satunnaisia kavereita, että mä pääsen nyt käymään vessassa tai kahvilla tai taidekujapaneelia vetämässä. Että siinä mielessä vähän hankalaa kyllä. Meitä on Team Pärvelössä 4 ihmistä.
siinä on hyvää se, että meidän ei tarvitse tehdä niin kuin sillä tavalla, että oi ei, printit on loppu, nyt mun on pakko yksin tehdä niin kuin 5 uutta yhtäkkiä, vaan niitä vaan tulee silleen itsestään, kun meitä on 4 ihmistä, niin se on aika helppoa saada kaikki kasaan. Ja sarjakuvia tulee silleen sopivin väliajoin ja kaikkea tällaista, ja sitten kaikki yhdessä mainostaa sitä, mikä aina milloinkin sattuu olemaan uusin. Siinä on kyllä se, että jos me jaettaisiin se pöytä sillä, että me oltaisiin 4 erillistä ihmistä, jotka jakaa saman pöydän, niin silloin siitä tulisi hankalaa, koska meidän pitäisi ruveta miettimään, että miten ne asetellaan ne sinne ne tavarat, että mikä ei peitä toistansa. Mutta kun ne on sillä lailla ne kaikki, että ne on kaikki yhteistä, niin kuin esimerkiksi meidän sarjakuvat, vaikka yksi ihminen olisi piirtänyt sen, niin muut ihmiset osallistuu siihen jollain tavoin, esimerkiksi kustannusten niin kuin painojen ja tällaisten maksamisessa, niin totta kai me kaikki halutaan myydä se sarjakuva, koska me ollaan kaikki oltu siihen silleen osallisena. Niin, mä toivoisin itse asiassa enemmän tuollaista niin kuin läheisempää yhteistyötä niin kuin taidekujaryhmiltä tai semmoisilta, että kun usein näkee sellaista, että ollaan samassa pöydässä ja ollaan samaa porukkaa ja näin, mutta kaikki tuotteet tehdään silti erikseen. Se olisi hienoa, jos olisi enemmän semmoisia, koska me ollaan toi symbioosi kyllä huomattu tosi, niin kuin, että se on tosi hyvä, se toimii hienosti. Niin, ei ole mitään ongelmia. Taidatte olla Suomen ainoa sarjakuvarinki itse asiassa. Niin. Circle. Me ollaan Dodgingsy Circle. Yes. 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 Mm. Vastaa sama. No, okei. Okay. Mä oon taas sillä, että mulla on yleensä pöytäkaveri. Ja vähintäänkin joku, joka on avustamassa, jos ei siihen itse tule myymään, koska siitä on parempi päästä pois. Ja nyt viime vuosina tosiaan, kun mä oon ollut järjestämässä, niin mä oon puolet ajasta juossut kaikkea muuta, paitsi ollut pöydän ääressä. Mun on pakko hankkia siihen silloin aina joku. Mutta se on helpotus, kun siellä on joku muukin. Pääsee syömään, pääsee vessaan, pääsee juoksuttaa toista kangaskauppaa, jos unohtuu vaikka pöytäliina ja muuta kivaa. Ja siis se on vaan niin kätevää, että suosittelen edes 1 tunniksi päivässä hankkimaan sitten sinne sen, että pääsee itse jonnekin muualle. Ja tietenkin, jos haluaa johonkin ohjelmaan, niin silloin, että se on helpotus. Kyllä yksinkin pärjää, koska taidekujalla on tosi hyvä tunnelma. Yleensä naapuri auttaa aina, että sekin on aina mahdollisuus sitten, jos yksin lähtee liikkeelle. Meillä on tuo 3 porukka yleensä. Joskus ollaan sitten tyttökaverin kanssa kahdestaan, mutta yleensä meitä on se 3 ja se on niinku todettu, että se on se paras yhdistelmä. Vaikka tilasta välillä on vähän puutetta, mutta sitten se vaan niinku kehittää niitä luovia ratkaisuja, että pitää rakentaa telineitä ja pitää viedä sitä pöydän ulkoasua eteenpäin. Kaikki uudet jutut pitää miettiä, että no miten nämä sijoitetaan tähän sitten. Ja niinku, kyllä se siinä on samalla seuraa, että ei niinku tarvitse tuijotella vaan koniyleisöä siellä. Pelottaa ehkä jotain ujoa pois, mutta niinku voi sitten jutella siinä keskenään ja ei tule tylsää. No niin, siirrytään nyt sitten siihen oikeastaan varsinaiseen keskusteluosuuteen. Mä en usko, että täällä kauhean monella oli hirveän epäselvää, että mikä taidekuja on esimerkiksi. Onko täällä joku, joka ei ole ikinä käynyt taidekujalla niin kuin yleisönä, ei välttämättä myyjänä? Niin mä vähän arvelinkin. Ja katsotaanpa sitten, mitä mä tein. Mä tein noin. Eli nyt siellä varmaan lukee jotain. Eli mikä se taidekujan asema on koneissa? Tarvitaanko taidekujaa mihinkään? Onko se vaan semmoinen, että sinne säälittävät piirteet ja reppanat päästään jonnekin vähän temmeltämään keskenään ja istumaan siellä, että ne ei ole niin muiden jaloissa pyörimässä ja piirret tuolla pitkin rappusia sitten? Onko taidekujalla, onko sille tarvetta? No, mä sanon nyt koko ajan kaiken ekan. Mä haluan olla eka kaikessa. Mun mielestä tuossa taidekujassa on semmoinen juttu, että minun mielestäni se, että Suomessa on nykyään esimerkiksi paljon enemmän hienoja omakustannesarjakuvia ja tällaisia, niin se on suureksi osaksi sen niin kuin siitä lähtöisin, että on tuollainen asia kuin taidekuja, missä nämä niin kuin pääsee piirtäjät näkemään, että jaa, näinkin voi tehdä. Jaa, tämä on ihan niin kuin silleen suhteellisen suosittua. Näitä pääsee ihmiset lukemaan, kun ne saa näitä käsiinsä jostain. Niin kuin, että kaikki ei tapahdukaan vaan siellä netissä, vaan niistä saa ihan, niin kuin tommosia, ihan virallisia lehtiä ja kaikkea tällaista hienoa. Ja, siis onhan tuollaista nyt ollut jo varsinkin jossain Helsingin sarisfestareilla ja Tampere-kuplissa, näissä sarisseuran jutuissa. Niissä on ollut tällaisia jo tosi paljon, mutta ne on sitten taas vaan sarjakuville.
kun mä nyt vaan puhun sarjakuvista, kun mä nyt tykkään niistä niin lujaa, mutta siis just tällaisia kaikkia muita niin kuin printtejä ja koruja ja pinssejä ja tällaisia, niin juurikin niitä sitten taas ei oikeastaan voi myydä tuolla sarisfestareilla. Tällaisissa sarisfestareilta tuli justiin, kun me sinne varattiin pöytään, niin sanottiin, että yrittäkää pitää minimissä teidän pöydän tarvitsema tila, niin me oltiin sille jahas, avaimenperät jää pois ja nämä jää pois ja nuo jää pois, koska ei niitä voi ottaa sinne, kun se on sarisfestari ja niillä on rajattu määrä pöytätilaa, niin sinne me otetaan sitten vaan niin kuin sarjikset mukaan. No siis mulle toi edustaa sitä, että se on niin kuin harrastuksen jatke kuitenkin. Onhan niin kuin se, että itse tuotetaan sisältöä siihen harrastukseen, niin onhan se tärkeä osa sitä, että niin kuin tuotetaan niitä sarjakuvia ja fanarttia ja no fanfictionia ei taida olla, että se on sitten niin kuin jo ihan oma harmaa alueensa, mutta niin kuin, olisi se jotenkin tosi omituista, jos sitä ei huomioitaisi millään tavalla, kun se kuitenkin netissä on sitten niin valtavan iso asia. Sitten toinen puoli tuossa on, että ei Suomessa ole muita tämmöisiä niin kuin matalan kynnyksen väyliä lähteä myymään omia juttujaan, omia piirroksiaan. Että ne menee sitten, niin kuin, että no meet tuonne galleriaan tai sitten joku tällainen näitä, mitä nämä on nämä design marketit ja kaikki tämmöiset design torit, jossa sitten sit taas pitäisi melkein olla jo oma toiminimi tai jotain vastaavaa. Mm. Tai torille, niin kuin aina sukulaiset ehdottaa, että meet tuonne kauppatorille myymään jotakin. En ihan heti ainakaan. Sinne silakoitte ja kaalien kanssa myymään taiteita. Joo, ei. Sitten tietenkin on aina nettimahdollisuus, mutta sitten netissäkään ei ole oikeastaan väylää, missä myydään, että huutonettiinkö jonnekin etsyyn tai vastaavaa. Sitten se tuntuu jo vähän niin kuin liian korkealta sekin, että tietysti Devarissa voi laittaa, että hei, haluatko joku ostaa? Mulla olisi vähän tällaisia jotain. Ja siis siinä on se, että netissä ei pääse koskaan oikeasti tapaamaan niitä ihmisiä, jotka lukee niitä sun juttuja ja katsoo niitä sun kuvia ja kaikkea tällaista. Ja netissä niin kuin joku korun esittely on kyllä vähän kuivakkaa esimerkiksi. Joo, mutta sitä haluaa aina hypistellä kaikkea, mitä niin näkee. Niin ja just joku pehmolelu ja tällaiset. Teen tällaisen pehmolelun. Tässä on 10 eri suunnasta kuva, mutta ei se tunnu silti samalta kuin jos sen ottaa käteen. Sille, onpa kivan tuntuinen. Mutta niin se siinä on näissä taidekuvissa myös, että myös ne ihmiset, jotka seuraa tuollaisia taidejuttuja, niin ne pääsee tapaamaan sitten taas niitä, jotka tekee niitä taidejuttuja ja toisinpäin. Se on mun mielestä tosi arvokasta myöskin. Ja mä oon kokenut myös paljon sellaista, että tuolla taidekujalla on saanut innostettua muita piirtämään kaikkia. Mä sain tänäänkin niin hienon kuvan, kun mulle oli piirretty, kun olin ilmeisesti onnistunut innostamaan jonkun piirtämään. Ja ihmiset inspiroitoisia. Ylipäätään se kanssakäyminen kaikkien muiden kujalaisten kanssa, se on ihan oma juttuunsa. Se on niinku oma yhteisönsä melkein siinä vaiheessa joka konissa. Mutta se sitten taas, että sekin on niin moniosainen kysymys, että mikä se taidekujan osa itse konissa on, koska se pidetään kohtalaisen erillisenä. Ja se on aina konikohtaista, että miten se hoidetaan. Toi on mun mielestä tosi sääli, koska se on kuitenkin osa sitä harrastusta. Et niinku, totta kai niinku, kukaan ei kyseenalaista jotain cosplayta, että eikö se olisi osa, mutta niinku, miten sit, jos niinku itse tuottaa tollaista sisältöä siihen, niin miten se sitten niinku jotenkin ollaan vähän silleen, no ei me nyt oikein tiedetä, mitä tämän kanssa pitäisi tehdä. Niin, että ne piirtäjähipit vaan vie tilaa, ja kun viedään tilaa, niin sitten tippuu kävijämäärä, ei voi ottaa ihan niin paljon sisälle, ja näinhän se on. Niin, että mitä hyötyä taidekujasta on itse tapahtumalle, on vähän sellainen kysymysmerkki siinä mielessä. No ollaanhan me nyt niin kauniita, että kyllähän meitä nyt ilokseen kattelee, vaikka ei mitään ostaisikaan. Aletaanhan me tuottaa ohjelmaakin koneille, niin. Niin, siellä on enemmän tekemistä, ihmiset pääsee kiertämään vapaa-ajallansa jotakin ja hypistelemään ja ostamaan, mutta konillehan me ei tuoteta rahaa. Se pöytäsumma, mikä maksetaan Suomessa taidekujilla, on niin minimaalinen, niin mitä sanomaton verrattuna ulkomaille ja muualle. Se, mitä tapahtuma saa taidekujasta tapahtuman aikana, se on alle parisataa tai parisataa. Ei ne tee sillä mitään. Ne saa sen muualtakin revittyä se 200 irti. Joten se on yksi haile, että se on periaatteessa niin kuin meille sellainen peukku, että tulkaa vaan. Niin me ollaan siitä iloisia, että me saadaan olla jossain. Joo,
kyllä varmasti kaikki taidekujalaiset on ihan kiitollisia siitä, että meille ylipäätänsä tarjotaan jonkinlainen mahdollisuus siihen, että me päästään tänne istumaan ja olemaan kivasti siellä pöydän takana ja ehkä saadaan vähän jotain myytyäkin. Onko vielä tähän? No mikä on taidekujien tilanne tällä hetkellä Suomessa? Että missä ollaan nyt? Mun mielestä tilanne on mennyt aika paljon eteenpäin. Meillä on nykyään jopa saattaa olla taidekujalla vesipiste esimerkiksi, se on ihan kivaa. Kesällä varsinkin koneessa tulee aika hirveän kuuma. Jos ei juo ollenkaan ja istuu koko päivän siellä, niin sitten kun nousee ylös yrittää lähteä kävelemään, niin on naamallaan portaissa. Niin, ja taidekujalaiset on itse kehittänyt kujaa eteenpäin. Se siitä, että pöydällä on vain muutama, ehkä originelli, muutama pikkuprintti ja ei sitten muuta, niin siitä ollaan menty eteenpäin huomattavasti, että ihmiset on alkanut kiinnittää ulkoasuun huomiota, on pöytäliinoja ja alkaa olemaan pikkuhiljaa telineitäkin, mistä mä oon iloinen itse, koska vähän yritän ihmisiä kannustaa siihen, koska se tuo lisätilaa oikeasti, koska ne taidekujapöytä on aina se, mikä siellä on, kohtalaisen pieni, ei sinne loppujen lopuksi mahdu hirveästi. Et isoille printeille ylipäätään se ja vaatteille, kasseille yömässä. Se auttaa jo, jos on joku teline siinä mukana. Ja yleensä semmoinen on ihan sallittukin. Et siitä kannattaa tietysti aina kysyä järjestäjältä itseltään. Mutta. Ja nyt sitten alkaa niin kuin ihmiset olla tajunnut, että on taidekuja, jonne voi oikeasti niin kuin tulla. Että se ei ole mikään tämmöinen pienen mystisen porukan paikka, jonne pääsee vaan jonkun kultin kautta. Että. Joo, sinä alkaa olla itse asiassa tunkua. Niin, että sinä alkaa järkättävää. Olla. Joo, esimerkiksi Desukonin taidekuja. No se ehkä. Nyt on niin pieni, että sitä ei pysty oikeastaan laajentamaan, että mikä on hirveän harmi, mutta joo, sitä mutta olisi kiva kehittää jollain muulla tavalla eteenpäin. Menikö siihen vartti tänä vuonna vai miten siinä meni? Että se meni ihan täyteen. Mulla 45 minuuttia. Edellisenä vuonna oli mennyt kokonainen päivä sentään. Mutta joo, se meni aika nopeasti, mutta ottaen huomioon, että meillä on täällä mitä 50-60 pöytää, ne on kaikki täynnä. Okei, pari ja muutamaa lukuna, mutta ne on kaikki täynnä. Eli tulijoita ainakin on, jos on. Ei muuta. Ja niitä tulee koko ajan joka vuosi lisää. Ja joka päivä siellä, niin kuin joka ikisessä konissa näkyy enemmän myös niitä niin kuin kävijöitä, koska enemmänhän siellä aina on kävijöitä kuin niitä myyjiä, niin pitää ajatella myös sitä, että mitä hyötyä siitä on niille kävijöille. Niin kyllä mä uskon, että ne kävijätkin siitä jotain saa irti siitä, että ne pääsee sinne katsomaan kaikkia asioita, vaikkei ne mitään ostaisikaan. Ja niin kuin, voihan siellä aina jäädä juttelemaan. Ja tosi usein mä oon antanut esimerkiksi jotain tekniikkaneuvojuttuja jostain vesivärijutuista esimerkiksi, tai jostain ihan mistä vaan. Kaikkea silleen, että miten sinä teet tämän asian? No minäpä teen tämän näin. No koitapa tehdä joskus näinkin jotain. Siitä niin kuin hyötyy sillä lailla suuri väärä väkeä mun mielestä kuitenkin. Mm. Ja sitten tosiaan eka taidekuja taisi olla Paasitornilla animekonissa. Joo, se oli mun käsittääkseni ainakin ensimmäinen, mikä Suomessa on ollut. Joo, ja se taisi olla, oliko se sekaisin myyntipöytäsalin kanssa vähän osittain? Ei ollut, se oli semmoisessa tuskisen pienessä vähän niin kuin luokkahuoneen tapaisessa. Mä en edes löytänyt sinne. Joo, sinne ei löytänyt kukaan muukaan ja siellä oli kuuma, ikkunoita ei oikein saanut kunnolla auki. Niin se oli aika tuskainen elämys kyllä. Ja ei mitään vesipisteitä, me ei mistään semmoista puhettakaan, että vessakin oli jossain käytävällä. Ja, tai no, ainahan ne on, oli mutta edes pöytiä? Kyllä siellä mun mielestä kuitenkin oli varmaan kuitenkin kymmenkunta ainakin. Okay. Että kyllä siellä ihan oli, mutta oliko se edes täynnä? Oli. No oli. Ja kuuma, kuuma! Paasitorni oli kyllä aika täynnä sinä vuonna kyllä. Joo, se oli kyllä ihana konikokemus. Monellakin tapaa. Onko vielä nykytilanteesta? Tuleeko mieleen jotain? Jatketaan. Mä pistin taas esityksen pois. Mä osaan hyvin käyttää kaukoseet. Eli mihin ollaan menossa? Mikä suunta taidekujilla on? No. Kasvaa. No toivon ilmeisesti. Mukaan kehittyy muullakin tavoin. Koska Suomen tapahtumatilat, järjestystilat, ei ole. Ei meillä ole. Niin on vaikea järjestää isoja tapahtumia, varsinkin kun ne kasvaa koko ajan, koska Suomessa ei ole paikkoja, missä järjestää. Isoimmat paikat on niinku pikkuhiljaa tässä. Et tietenkin on messukeskusta, mutta se on tässä tosi epäkäytännöllinen tällaista puheohjelmaa ja ynnä muuta varten. Et se on enemmän myyntitapahtumia sitten. Että varataan messukeskus ja pidetään siellä vain yksi iso taidekuja. Niin, tuostakin on tietysti alustavaa puhetta, että taidekujalla voisi olla ihan oma tapahtumaansakin. Et siitä on vähän huhu levinnyt sillä, että
se voisi olla aika kiva. Mulle tuosta niin kuin tulevaisuudesta tulee mieleen, että taidekuja koneissa voisi ottaa hieman mallia pienlehtipuolesta sarisfestareilla, koska pienlehtipuoli sarisfestareilla, ainakin Helsingin sarisfestareilla, on ollut aina silleen, että se on niin kuin jossain paikassa ja sitten siellä paikassa on lava ja siellä, on, siellä paikassa itsessään on jotain ohjelmaa. Esimerkiksi siellä on Limingan taidekoulun noita albumeita, mitä ne tekee, sellaisia antologioita, niitä on siellä esitelty. Sitten siellä on ollut jotain haastatteluja tämmöisistä omakustannejutuista, seittikustannusta on joskus haastateltu, kaikkia tämmöisiä erimoisia juttuja. Niin mun mielestä siinä olisi yksi asia, mitä voisi myös koneihin ottaa taidekujiin lisäksi, että siellä taidekuja paikallaan itsessään olisi joku juttu, missä pystyisi pitämään jotain esitelmän tapasta, jotain pientä, jotain sellaista, mitä ei tarvitse tulla kuuntelemaan kuin jotain pari 30 ihmistä, vaan siihen niin, että siinä lähimmät kuulee hyvin sen, mitä siinä puhutaan. Ja onhan siellä ollut myös kaikkia piirtämiskisoja, missä huutoäänestyksellä katsotaan, kumpi voittaa ja niin kuin, mikä siellä oli, joku muotokuva, pikamuotokuva juttu. Mä pärjäsin hyvin, kun mä piirsin Katie Coopin opeilla magnasilmiä kaikille. Joo, ja sitten kaikkia ihania ideoita on kyllä sadellut aina, kun kiertää taidekujilla, että ihmiset kertoo ideoitansa ja kaikkea muuta. Yksi kiva on ollut sitten toi, että heijastetaan, kun joku piirtää oikeasti originaalin teoksen, koska ihmiset näkee sen kaiken vaivankin siinä takana sitten, tai ylipäätään on hauska seurata, kun joku toinen piirtää, että miten se tekee sen. Mutta sitten meillä on taas tämä, tulee vastaan tila, ei ole paikkoja, missä pitää. Taidekujafoorumi, kujanjuoksu, suosittelen, kuinka moni on käynyt, onko täällä yhtään kävijä. Muutamia löytyy, eli se on toi tuorimitsi.se on se linkki on tuolla lopussa. Joo, no, se linkki löytyy lopusta, laittakaa muistiin. Niin, siellä esimerkiksi ollaan puhuttu, että jos joskus saadaan ehkä tapahtuma järjestettyä, esimerkiksi Glorialla Helsingissä, niin siellä on nimenomaan lavaa, että siellä voisi olla kaikkea puheohjelmaa ja kaikkea, että se olisi niin kätevä tai ylipäätään tällaista, mutta meidän pitäisi vähän kasautua ja lähteä tekemään sitä ylipäätään. Taidekujen ihmiset on aika hajanaista väkeä loppujen lopuksi, että foorumi on uusin ja yhdistää meitä, se on suuri plussa. Joo, se on ollut kyllä ihan hyvä. Sieltä saa aika paljon infoa ja näkee vähän niin kuin toisten hintatasoa esimerkiksi. Ja siellä oli kätevä Gallup, mistä vähän pystyi katsoa, että minkä verran kaikki muut tienaa. Sille anonyymisti pystyi äänestämään, että minkä verran muut tienaa. Taidekujen sitten pystyi katsoa, että ajaa, että tuo tienaa ton verran ja tuo tienaa ton verran. Että joo, että tämähän on ihan hyvä, että en olekaan ihan niin kuin pohjilla kuitenkaan. Toi olisi ihan mielenkiintoinen, että jos niin kuin taidekujalaiset lähtee itse tuottamaan enemmän sisältöä ja ohjelmaa sinne kujalle, niin miten sitten, niin kun, että ottaisiko koni taidekujan sit enemmän tosissaan, että olisiko se niin kun, tavallaan itsenäinen osa jo sitten siellä konin sisällä, jolla olisi niin kun, vähän suurempi arvo sitten kuin pelkästään, että se on vaan sitä tilaa viemässä siellä. Niin, no siis siinä mielessähän me ollaan taidekujalaiset, on aina itsenäinen ja erillinen osa, että siellä on aina se ihminen, joka järjestää sen, mikä on hyvä, koska se vaatii oman järjestäjänsä. Et sit joissakin tapahtumassa on ollut, että se on vaan ihan yleisesti koni heittänyt kasaan, eikä se enempää. Ja sen kyllä yleensä huomaa aika hyvin tällaisen tilanteen, että ongelmatilanteessa se, että taidekujalla on joku, jolta sä pystyt kysymään, että anteeksi, että mikä homma tää on, mulle ei ole tuotu yhtään tuolia mun pöydän taakse esimerkiksi tai jotain muuta vastaavaa, niin kenelle siitä voi mennä sitten huutamaan naamapunaisena taidekuja vastaavalla? Nimenomaan. Kaikki otetaan vastaan, kaikki tuskan hikipisarat. Toinen on myös se, että kun meillä tosiaan on rajoitettu tilamäärä, niin miten pystyy kehittämään eteenpäin sitä taidekujaa ilman, että me pystytään lisäämään välttämättä pöytiä, koska rajat on tullut vastaan tai tulee enemmän tai myöhemmin sen koon suhteen. Niin yksi on sitten tietenkin se, että koni alkaa tarjoamaan jotain lisäapuja taidekujalaisille, kuten miten olisi vaikka telineitä, kuuluisi pöytään tai pöytäliinat tai vastaavaa. Niin tai vaikka sermi sinne pöydän taakse, sekin olisi ihan kiva. Oliko sulla jotain sanottavaa? Ei ole. Eikö sä heilutitkin nää sillä? Jos muuten on jotain kommenttia heittää, niin ihan vaan kättä ylös. Siis saa sanoa. Meillä on tässä partti alle vartti enää aikaa, että jos on jotain esittää. Joo, tosi paljon henkilöitä, jotka voisi
Joo, toinen on idea, mikä on heitetty kans tuuleen tässä lähiaikoina. Itse asiassa en muista enää, kuka se oli. Mutta esimerkiksi sarjakuvafestareiden yhteydessä, tai siihen jotenkin ehkä alle kuuluvaksi tai muuta. Tai sitten ihan erillisenä. Esimerkiksi Helsingissä Mangakahvilan edessä sisäpihalla järjestää jokin sellainen myyntitapahtuma. Mutta sitten taas tämäkin on kaksipiippunen, kun kaikki ei halua leimautua manga-japani-ihmisiksi. Ja siinä mielessä ehkä se Mangakahvila on vähän huono. No siinä mielessä, että jos puhutaan niin kuin niin kuin koneissa olevista taidekujista, niin se, että haluaa erottautua manga- ja anime-ihmistä, niin miettii, että mitä teet anime-koniin taidekujalla. Mutta niin, no toisaalta esimerkiksi Dragon. No joo, Dragonissa niin. Joo, ja anime-konissa silloin, kun se oli vielä Pinkonin kanssa, joo. Niin kyllähän se nyt ymmärtää. Mutta kyllähän sitä näkee aina anime-koneissakin taidekujapöydällä muuta kuin sitä anime-sälää. Vaikka siitä kyllä yleensä sit sanoo myyjille, että miettikää, että minne olette tulossa. Et myyntisällä voi olla vähän senkin mukaan sitten, että tietää, mihin varustautuu, niin menee paremmin. Mutta toi on vähän ikävä, että se on vaan rajattu sitten just yhteen genreen. Et kun Suomessa olisi niin paljon niin, kun, niin persoonallisia tyyppejä, mutta kun niitä ei sitten oikeastaan löydä mistään. Joo, ei ole mitään, kuka järjestää. Sit se on vähän niin kuin itse otettava tapahtuma kouriinsa. Tai sitten perustettava kaveritakasryhmä, jos ei itse uskalla. Että meissä on voima yhdessä. Tämä on ihan tähän päälle mietitty, jos esimerkiksi tässä on ihmisiä tai jos te tunnette joku, niin näillä jutuilla täytyisi saada joku, joka ohjaa niitä. Et jos kokee, että itsellä on sitä ikää tai sit ehkä kokemusta tai ihan vaan sitä, että okei, mä voin antaa vuoden elämästä ja siihen, että mä näen niin vaivaa, että menkää ihmeessä tekemään sitä. Niin kuin, esimerkiksi kujanjuoksua te saatte kyllä tosi paljon tukea siltä, että ihmiset tulee hyvin mielellään mukaan. Niitä on niin vähän, jotka lähtee ajamaan sitten näitä asioita, että se on sitten vähän ongelmaa. Ruutella nousi täältä Sukonissa tekemässä hyvin suoren työn Fentir Drakonissa, mutta niin, just niitä kirjamessupuolia sarjusfestareiden kanssa käyminen, niin jos on yhteyksiä tai mitään. Se voisi olla kyllä yksi sauma. Eli jos kaikki ei kuulu, mitä tuossa sanottiin, niin että jos rahkeet riittää, niin tulkaa tekemään töitä taidekujan puolesta. Se ihan mielellään lähtisi tekemään, mutta se on just, että yksin ei viitti. Se on pakko yhdistää voimansa muiden kanssa. Tähän voimien yhdistämiseen on vielä sellainenkin, että mitä mä oon itse miettinyt jonkun aikaa, että sellainen voisi olla hyvä, koska niin kuin, varsinkin Desukonin jälkeen tämä tuli mieleen, kun Desukonin taidekuja meni täyteen siinä silleen niin kuin alle tunnissa. Vaikka muuta oltiin luvailtu, anteeksi, en voinut vaikuttaa asiaan. No eihän sille mitään mahda, mutta siis joka tapauksessa siinä vaiheessa tuli mieleen sellainen, että voisihan olla myös sellainen asia, että olisi sellaisia taidekuja pöytiä, jotka, tai voisi ne olla vaikka muuallakin kuin taidekujalla jossain, missä on jotain yhdistyksiä tällaisia, jotka olisi sellainen, että tämä pöytä on sarjakuvapöytä. Jos sinulla on sarjakuva, mutta et ole saanut pöytää, niin voit tulla tuomaan sen sarjakuvasi tähän pöytään. Tai että tässä kohtaa meillä on nyt muutamia printtejä, että jos sinä haluat jonkun tietyn asian nyt pakosta myydä jonkun printin, niin sä saat tuoda sen tähän. Mutta silleen, että olisi sellaisia ihan yksittäisiä asioita. Koska etenkin niin kuin sarjakuvan kanssa, kun se on iso työ ja iso rahareikä, niin niissä harmittaa tosi paljon se, että jos ei sitä pääse myymään jonnekin, niin sitä varten mun mielestä etenkin sarjakuvissa olisi tosi hyvä, että olisi sellainen yksi pöytä, mihin voisi sitten kerätä niiltä sarjakuvia, jotka ei ole ehtinyt tulla. Ja sitten siinä voisi olla joku henkilö, myöskin niin kuin joku vänkäri myymässä niitä juttuja, tai joku tällainen vapaaehtoinen henkilö, mistään sellaisen saa. Niin joku semmoinen olisi myymässä siinä niitä, silleen, että, tai voi ne vuorotellakin, mutta sillä lailla, että siinä ei olisi sitten kiinni koko päivää, jos haluaa yhtä sarjakuvaansa myydä. Toi on kans tosi kiva idea, mutta se on kans muistettava, että taidekuja ihminen järjestäjä ei ole siellä yksin. Hän ei pysty kaikkea tekemään, koska ylläri tapahtumaa järjestää parikymmentä muutakin ihmistä, jos ei enemmänkin, riippuen tapahtumasta. Heilläkin on sanottavansa asiaan, plus se tila on aina joltakin muuta pois. Et mä oon myöskin Desukonissa yrittänyt saada lisätilaa. Eikä vähän turhan kärkkäästikin, mistä mua moitittu on, mutta mitä mä nyt en tekisi oman asiani puolesta kuitenkin, koska kehittyä haluan eteenpäin. Järjestöpöytien kohdalle olen kysynyt, että olisiko mahdollista saada varapöytiä, mutta se on justiinsa, että metsähallikaan ei ole mikään iso, vaikka se siltä vaikuttaa, niin se on heti kävijöiden jalkatilasta pois plus niitä
esittelijöitä ynnä muuta. Et se on vähän sinänsä huono. Ja se menee ainakin mun mielestä vähän ikäväksi, jos taidekujapöytiä on sitten ripoteltu. Niin kuin esimerkiksi vaikka tänä vuonna Animekonissa oli taidekujapöytiä vähän siellä täällä, niin että niistä puolia ei löytynyt mitenkään. Niin. Joo, että se on kiva, kun kaikki löytyy samasta niin, paikkaa. Niin, että ollaan siellä niin kuin yhdessä ryppässä. Ja sitten siinä on sekin hyvä puoli, että kun taidekujalla on rampannut aika monta vuotta, niin tuntee se, että suurin piirtein puolet porukasta pikkuhiljaa. No ei ehkä täällä, kun tuolla on tosi paljon ihmisiä, mutta niin kuin pienemmissä koneissa. Niin. Niin sitten pääsee juttelemaan kaverten kanssa siinä, että ei tarvitse lähteä juoksentelemaan ympäri konialuetta. Varsinkin kun itse on yksin siinä, niin ei oikein pääsekään lähteä. Tämä mun sarjispöytä, niin se pitää ehdottomasti nyt siis yrittää linkittää tämän mangakirppiksen kanssa. Joo, koska niillä on kuitenkin pöytä jo valmiiksi. Yksi vaihtoehto on sitten kans, että jos jotenkin saisi luikereltua itsensä sillä tapahtumajärjestäjän tietoisuuteen, että voisiko mitenkään olla, että sponssaisitte sarjakuvatekijöitä ja vaikka infopisteessä myisitte tai jotain muuta kivaa, että mainoslappu sieltä sinne tänne, että jos haluat omasi, niin hae uusin pärvel tuolta infopisteestä tai muuta vastaavaa, että sekin voisi olla tietenkin. Yksi, mistä on ohimennen kanssa ideoitu, että olisi tapahtumaan niin kuin oma lehti, mitä tapahtuma tekisi, pienellä hintaa. Että sillä, että sinnekin täytettä tarvitsee, niin se voisi olla myös yksi aukko saada itsensä näkyville. Et jos teillä on ideoita, niin ei kannata jänistää sitä, että ei ota yhteyttä, vaan nimenomaan heti naama kiinni sinne sivuille ja katsomaan tiedot ja minne soittaa, kelle soittaa, kehen ottaa yhteyttä, että saman tien tekemään. Tai jos ei muualle, niin ainakin tonne. Tuossa on nyt se niin. Taidekujafoorumiosoite, onhan se oikein. Ei näy vielä. Mikä diadea onkaan? No joo, no, niin nyt näkyy hienosti. Joo, kirjoittakaa ylös, tuolla tulkaa moikkaamaan. Vielä. Hei, ja sit jos ei halua kirjoittaa huomille, niin Devarissa on Pentelinen ja Drakonin taidekoja vastaavan pitämä kommuuni tälle jutulle, että sinne voi hyvin helposti kanssa sitten liittyä, jos ei tähän ole muuten tekemisessä. Sano vaan. Eli rannekkeiden myynti, jos saisi sarjakuvia. Se on vaan vähän huono paikka sinänsä, että siinä ei ole hirveästi kanssa lisätilaa ja joo. Ei pysähdy siihen katsomaan, mitä niinpä. Siinä on. Et siitä yleensä halutaan, että mahdollisimman nopeasti vaan ulos tilanteesta. Niin, no, niin joo, totta. Niin. Voihan sinne toi yrittää. On tosi kiva idea kanssa. Joo. Joo, eli mangakirppis on kupolin järjestämä. Niin, mä ajattelinkin just, että pitäisi ottaa suoraan kupoliin yhteyttä, mutta mä tajusin sen tässä vasta tässä samalla, kun huuliani heiluttelin, niin en niin kuin ollut sitä varten ottanut vielä yhteyttä niin kuin ennen tätä. Pitää mennä heti soittaa. Toinen on kans, jos... Niin. Se olisi tosi hieno. Nyt me päästiin kato eteenpäin. Joku ottaa jonkun asian oli, jossain. Oli tästäkin paneelista jotain hyötyä sentään. Yksi on se, että tarkkoja ihmiset lois oman yhdistyksen. Ja oli sitten yhdistyspöytä vielä erikseen. Ja minkä saa niin kuin, vaikka sarjakuvat kaikki koottua sinne. Ja tarkkojalta löytyy printit ja kaikki muu selältä. Tai muuta sellaista vastaavaa. Joo, ja vielä kertauksena se, että tosiaan on tuo kujanjuoksuryhmä löytyy myös DeviantArtilta. Muistaakseni sen nimi on Kujanjuoksu. Hakee groupeista Kujanjuoksu, niin se löytyy sieltä. Ja sano vaan. Joo, eli esittelylehtinen. Esittelylehtinen, joo. Joo. Ei mikään huono idea kyllä. Et se voisi kuulua ihan lehtisenä sinänsä siihen tapahtumaan vihkoseen, että siellä olisi taidekuja osiossa sitten kaikkien ehkä esimerkkikuvia ja muuta ja tietoja tälleen. No toi voi olla, että esittelyvihkoseen voi, tai siis niinku tai no siis koni-vihkoseen voi olla vähän vaikea saada. Pieni, mutta
Ne voi olla, että siinä rupeaa koniteja sitten huutamaan, että painokustannukset nousee liikaa. Niin, jos sinne saisi edes tuon niin nettisivu kaikille, niin sekin olisi jo tosi paljon. Että siinä olisi nimi ja nettisivu, niin sekin olisi sehän jo. Sehän olisi jo, koska kaikkien tiedot olisi jaossa. Se olisi tosi kätevää. Ja sitten pystyisi tarkistamaan myös niin jälkikäteen, että kuka oli se ihminen siellä, jota muistan ehkä nikin melkein, mutta en täysin. Ja se on muuten parannus, että toi lippujen hankkiminen taidekujalaisella on nykyään helpompaa, että se kehittyy. Et Rakonissa oli tosi kätevästi tänä vuonna, että pystyy taidekujalipun maksamaan netissä ja ostamaan samalla myös sen sitten ihan pääsymaksulipunkin. Ja ilmeisesti on Desun kanssa tulossa nyt, että se on yksi ja sama lippu, mihin kuuluu siis sisäänpääsy plus pöytä. Että kehitetään tälläkin saralla. Plus se, että alkanut olemaan näitä karttoja kanssa netissä, pystyy etukäteen katsoa. Joo, se on kyllä täytyy sanoa, että Rakonissa oli tänä vuonna ekaa kertaa taidekujakartta netissä ja se oli hirveän hyvä parannus, koska sitten pystyy niin kuin laittamaan siihen jonkun ruksi tai ympyrän siihen itsensä kohdalle ja laittaa sen jonkin Deviantartin näytille tai laittaa sen Tumblrin näytille tai muualle, että pystyy sitten kertoa kaikille, että hei, mut löytää täältä. Joo. Yes, ollaanko me? Ja sitten kaikki kiertää sen tosi kaukaa sen pöydän, se on tuolla se yksi hullu. Ja nyt meillä oikeastaan loppuu aika. Jos jollakin on vielä nopeasti jotain sanottavaa, niin antaa tulla. Käpälät ylös. Joo. Joo, toi on ihan totta. Sarjakuvafestarit rajaa niin kuin muut kuin, niin kuin kuvataiteilijat pois. Että se on kyllä ihan totta. Ja aika kiukusta ne katsoo, jos sulla ei ole yhtään annetta sarjista pöydässä. Että kaikki on vanhaa tuotantoa. Joo, kyllä pitää olla sarjakuva, jos menee sarjakuvafestivaaleille. Oliko vielä? Muuta? No jos ei ole mitään muuta, niin eiköhän myö lopeteta. Kiitoksia kun tulitte kaikki ja käykää taidekujalla. Kiitos kaikille.